Hei, tässä on 2 pöllöä. Tästä Lapin pöllöstä otin joku vuosi sitten Ilomantsista kuvaa. Nyt on tarkoitus matkia Lamborghinia. Ja otetaan Red Bull-tölkki, taivutetaan se 1/3. Tällä voi ajaa alaikäisetkin, eikä tarvitse ajokorttia. Ja kun ostaa Red Bullin, niin saa kaupapäälliseksi Lamborghini. Eli 15 senttiä maksaa Lamborghini. Ja otetaan nyt ensin tyhjäkäyntiääni, kaasutusääni ja taivutetaan sitä tonnin kaasua lisää tulee. Elikkä Lamborghini. Kas noin.